hetkinen, niin mennäänkö me teemme sinne leirintäalueelle? Eikö se on sen jälkeen, tämä lautan okay. Jälkeen vasta. Joo. Mitä maksoi? Mä en tiedä, kun ei tiedä kukaan. Ja 20 jälkeen ajan lautalle. Paluulippu sisältyy tähän hintaan, ei myydä. Ajan lautalle. Aha. Edestä. Mistä se tuli? Pistää palikat sulle alle siihen. Ottaa kiinni. Se on kuvattu. Joo. Tää ikkuna auki. Kyllä nyt tiennyt mitään, että olit tästä, että te EU piti. Teekö sä peruutatko sä vai? No mä peruutan siihen takaisin. Siinä siellä toisella puolella on levike, niin käännetään siihen. Ekologiamaksu. Lautta maksoi 112 jotakin paikallista valuuttaa. Saaren nimi oikein. Se oli se Nierias vai mikä? Niringos. Niringos. Tän kapean saaren nimi on Neringo. Ja me ajetaan sitä. Kello on lähes 11. Lautalla tultiin tänne, joka maksoi noin 35 euroa. Ja sitten, sitten vielä täällä on tämmönen luonnonsuojelumaksu. Luonnonsuojelumaksu, joka oli 70 paikallista rahaa, mutta se on noin 10 ehkä.
Sunnuntai-aamu 6.7.14 on alkanut aurinkoisissa merkeissä ja tässä istuskellaan aamupalan jälkeen ulkona. Ollaan siis täällä parkkipaikalla. Nukuttiin yö ja kahvi. Klaus-Peetteri Vaisen veli ja ne vaimonsa. Illalla juteltiin heidän kanssaan. Tähän samalle parkkipaikalle parkkeerasi Vainion auto. Tähän vihtää, mä tällä vihtää autoa vammaisen. Nyt mulla on silmällä sit päässä. Onks Juha silmällä sit päässä? Ei, tossa on. Juha meni ja... Oi. Tähän sinne kattiin. Niin. Täällä me sitten luonnon keskellä pyöräillään. Mitäs se Jaana meni sinne ihan taakse? Aivan ihana luonto täällä on ja semmonen lämmin henkäys tuuli käy. Tämmöstä maisemaa meillä on täällä.
auto tuli perään. Tää sä kaadut sitten maahan vetä. Niin mä huomasin. On maanantai aamu 7.7. ja ihanasti aurinko on alkanut paistaa ja aamulla aikaisin tuolta veden päältä. Kaliningradi pitäisi olla jossain tuolla toisella puolella. On ihana aamu alkanut ja maanantaipäivä 7.7.14. Automme nokkaan tonne vedelle päin ja Kaliningradi jossain tuolla veden takana, jonne olemme tänään menossa. Mutta tällaisessa upeassa paikassa ollaan oltu yötä. Nyt on maanantai 7.7. ja ollaan oltu siellä keskustan parkissa kaksi hyvää yötä. Ja nyt jatkamme matkaa Nidaan päin, johon oli 24 kilometriä ja sieltä jatketaan rajalle. Kaliningradiin matkaa 107 kilometriä. Päästään ihan uutta asfalttiakin tässä ihan ennen kuin mennään tuuliin. Nyt ollaan Nivassa. Nivan keskustassa. Käänny takaisin.
jos mahdollista. Ihania taloja. Tota. Käänny oikealle. Siellä on satama tuo. Onpa upea. Käänny takaisin, jos mahdollista, sitten suoraan eteenpäin. Mariis juoksee aaltoja karkuun, kun ne tulee. €8 maksoi nämä. Siinä on ihanen makuisia mansikoita ja sitten on vadelmia ja kirsikoita. Midassa. 50 metrin jälkeen suoraan eteenpäin. Suoraan eteenpäin. Täällä oli ihan hyvän näköisiä story. Kyllä oli ja ihan silleen siistiä kanssa. Vähän isompi paikka kuin se keskikohta. Joo. Kyllä, kyllä, nimenomaan. Kato mitkä nähtävät noi. Puut. Joo.
kirkko. Poistumme siis midasta ja tällaiset kukkaset on tässä. Onks passulla rajalla? Onks passulla rajalla?